Täällä Sakari Sarho, Lähiradion taajuudella 100.3, Blue Notesin Get Happy-ohjelmassa joka toinen tiistai. Ajassa liikumme 23 ja 40-luvuilla. Alueena on koko sen ajan jatsin laaja kenttä. Jats kehittyi 1900-luvun alkuvuosikymmenillä ensin paikoittaisesti New Orleansissa, St. Louisissa ja Memphisissä. Sitten Chicagossa ja Kansas Cityssä, kunnes se levisi New Yorkiin ja läpi koko Amerikan. Joka paikassa se sai oman paikallisvärinsä ja tyylinsä. Kansas Cityssä, tuossa Mississippi Missouri-joen kainalossa makaavassa kaupungissa, jatsiin kehittyi aivan erikoislaatuinen tunne, Kansas City-tyyli. Kuinka tämä tyyli syntyi tuolla jatsin kehdossa? Ehkä saamme jotain valaistusta asiaan seuratessamme taitavaa ragtime-pianistia ja sovittajaa Mary Louie Williamsia 20-luvun Kansas Cityin. Näin hän kertoo, miten hän tutustui ensimmäisen kerran Kansas Cityin. Huomasin Kansas Cityn olevan taivaallisen kaupungin. Kaikkialla neikerikortteleissa soi musiikki ja 12 ja 18 kadun varrella toimi täydellä höyryllä 50 yökerhoa, tai ehkä enemmänkin. Andy Kirkin bändi veti täysiä huoneita hienossa Plamore Ballroomissa. Tämä oli ensimmäinen vierailuni tuossa Missourin jatskeskuksessa, kaupungissa, millä oli sittemmin suuri vaikutus vastaiseen uraani. Tässä oppaamme Mary Louie Williamsin varhainen ragtime-biisi Swinging for Joy. Näin Mary Louie Williams, joka jatkaa tutustumistaan 20-luvun Kansas Cityin. Ryhdyin kiertelemään kaupunkia sisarieni Lucyn ja Louisin kanssa. He tunsivat kaupungin joka ikisen salakapakan. Eräänä iltana tupsahdimme erääseen mestaan. Siellä oli muun muassa blueslaulaja Jack Teagarden ja muistaakseni Penny Goodman. Tytöt esittelivät minut tuolle teksasilaiselle basunistille ja olimme heti kuin vanhat ystävät. Työn jälkeen pyysivät hän sekä muutamat muut muusikot meitä kanssaan ulos ja me kiersimme melkein kaikki kaupungin salakapakat. Erään paikan muistan elävästi, koska se oli sisustettu vankilan tapaiseksi, rautatangot ikkunoissa ja tarjoilijat puettuina raidallisiin virkapukuihin aivan kuin etelän kahle vangit.
Tässä omituisessa ympäristössä soitin minä pojille ja Jack Teagarden nousi myös lavalle ja lauloi vähän bluesia. Minusta hän oli enemmän kuin ihmeellinen. Päästämme nyt Jackin lavalle. Hyvät naiset ja herrat, Jack Teagarden and his orchestra ja Meet Me Where They Play the Blues. That's broken hearted, how do I mend it? I got a crying jag you started, how do I end it? But if you're feeling gloomy, come a running to me. Meet me where they play the blues. People have said they've seen you dance in hideaway places. People have said you find romance in other embraces. But if your mood is dreamy and you care to see me, meet me where they play the blues. Eyes that flirt with a tear are coming round here, and misery loves company, they say. So they linger till dawn, while the trumpet wails on, hoping you'll happen this way. I'm getting tired of sipping wine and watching it bubble. How did our dreams get out of line and wind up in trouble? But honey, if you're learning, there's a flame still burning. Meet me where they play the blues. Antoiko blues jatsiin omia sävyjään Kansas City-tyyliin? Jäljitettäessämme tyylin muodostumista kannattaa mennä sinne, missä musiikki syntyy, soittajien pariin. Näin kertoo eräs aikakauden kansasilainen muusikko. Siihen aikaan oli kaikilla tapana istua mukaan soittamaan. Ben Websterillä ja Roy Eldridgellä oli esimerkiksi bändi eräässä kerhossa, ja Errol Garner tuli sinne kadun toiselta puolelta istuen mukaan soittamaan. Tällaista tapahtui koko ajan. Tunnelma oli kerta kaikkiaan ihmeellinen. Aina kun kävelit sisään johonkin paikkaan, pyydettiin sinua mukaan soittamaan. Ja jos tallustelit sisään ilman torviasi, niin kysyttiin heti, no, mikäs nyt on hätänä? Ja näin toinen paikallinen muusikko jatkaa. Nuo jaamit syntyivät vain soittamisen ilosta. Ne olivat kovia aikoja, ja siitä huolimatta kaverit uhrasivat aikaansa opiskeluun ja
keksittyään jotain uutta, soittivat he sen jameissa muille muusikoille. Soittivat he sitten mitä instrumenttia tahansa. Niinpä he kokeilivat jotain erityistä uutta, fraasia tai ideaa jameissa, yrittäen parantaa sitä. Jameissa ei yritetty soittaa paremmin kuin joku toinen. Niissä oli päätarkoituksena esittää jotain uutta ja kokeilla. Jamit olivat suurin huvimme. Niistä saimme tuoda esiin kokoon soittamisen ilomme. Tässä edellä mainittu saksofonisti ja orkesterinjohtaja Ben Webster Kansasista ja Don't Blame Me. Pianisti Mary Lou Williamsin kertomus 20-luvun Kansas Citystä jatkuu. Tässä tarina sen omalaatuisesta työpaikkaolosuhteesta. Siihen aikaan oli vielä kieltolaki voimassa ja gangsteripomo Tom Badercast hallitsi Kansas Cityä. Useimmat työkerhot toimivat politiikkojen ja gangsterien johdolla, eikä juomiselle, uhkapelille eikä muillekaan paheille asetettu mitään esteitä. Luonnollisesti löytyi muusikoille runsaasti töitä, vaikka jotkut työnantajista olivatkin kovanaamoja. Esimerkiksi Andy Kirk joutui orkestereineen työskentelemään erään koko maassa pelätyn gangsterin hommissa. Hän oli todella paha mies. Hänen nimensä kuullessaan lähtivät ihmiset tavallisesti lipettiin. Siihen aikaan orkesterissa oli laulusolistina Billy Messi. Billy ei ollut helposti säikkyvää sorttia ja eräänä päivänä hän puhui pomolle suunsa puhtaaksi. Gangsteri päätteli hänen olevan vähän tärähtäneen, mikä ei ollutkaan kovin väärin arvattu, ja käski koko bändin pakata kamppensa ja lähteä, ja nopeasti sittenkin. Hän sanoi muiden bändiemme kavereiden olevan niin mukavia heppuja, ettei hän viitsinyt ampua reikiä Billiin. Kuulin Count Basin myöhemmin työskennelleen saman kovanaaman palveluksessa, ja myös heille tuli jotain erimielisyyksiä. Seurauksena siitä sai Basie työskennellä pari viikkoa ilman palkkaa. Seuraavassa Andy Kirk and His Clouds of Joy sekä kappale More Than Sing. Nyt hänellä on mukanaan pianistina oppaamme Mary Lou Williams.
Hänestä orkesterinjohtaja Harlan Leonard sanoo. Se oli ensimmäinen kerta, kun näimme tytön, joka pystyi lyömään paikalliset pojat laudalta. Andy Kirk orkestereineen sekä kappale Modern Sing, pianistina Mary Lou Williams. Williams kertoo vielä erässä tapauksesta, joka valottaa osaltaan Kansas City-tyylin kehittymistä. Siellä oli tapana pitää kilpasoitantoja, joissa muusikot testasivat taitojaan, näin Mary Lou Williams. Sana oli kiertänyt, että Goldman Hawkins oli kaupungissa keikalla, ja puolentoista tunnin sisällä olivat Lester Young, Ben Webster sekä pari tuntemattomampaa tenoristia rynnänneet kerhoon saadakseen soittaa Hawkinsin kanssa. Sinä yönä olin sattumalta painunut nukkumaan ja heräsin kello 4 aikoihin aamulla siihen, että joku naputti ikkunaani. Avasin ikkunan ja näin Ben Websterin. Hän sanoi, nousepas ylös, kissimirri, me jammaamme. Ja kaikki pianistit ovat soittaneet itsensä väsyksiin. Hawkins on riisunut paitansa ja puhaltaa vielä. Sinun on tultava mukaan. Joo, niinhän asiat olivat. Saapuessamme sinne seisoi Hawkins aluspaitasillaan ja kamppaili paikan tenoristien kanssa. Näytti siltä, että hän oli joutunut odottamattomaan tilanteeseen. Lesterin tyyli oli kevyen leikittelevää. Hänen tarvitsi yleensä puhaltaa 5 säkeistöä ennen kuin hän pääsi lämpenemään, mutta sitten hän oli yleensä lyömätön. Nytkin hän puhalsi toden teolla. Hawkinsilla oli kiire keikalle St. Louisiin, ja hänen piti olla sinne jo matkalla, mutta hän yritti koko ajan soittaa jotain, mikä löysi pojat laudalta. Sitten kun hän lopulta luopui, hyppäsi hän suoraan autoonsa ja ajoi St. Louisiin.
Kuulin hänen ostaneen juuri uuden Cadillacin ja ajaneen sen tällöin pilalle, yrittäessään ehtiä keikalle ajoissa. Niin, Coleman Hawkins oli kuningas, ennen kuin tapasi nuo Kansas Cityn fantastiset tenoristit. Sääli Hawkinsin hienoa uutta Brand New Cadillacia. Tämän voittonsa ansiosta Lester Youngia alettiin kutsua presidentti Lesteriksi. Näin hän siirtyi Duke Herttua Ellingtonin Count Gravy Basin ja muiden jatsin kuninkaallisten joukkoon. Tässä sinä iltana Coleman Hawkinsin kumoon puhaltanut presidentti Lester Young tenori saksofoneineen säveltämässään kappaleessa Lester Leaps In. Bändinä gangstereiden palkkalistoilla 2 viikkoa palkatta soittanut Count Basie. Ehkä Lesterin bändikaveri, rumpali Joe Jones, antaa meille vielä tässä lopuksi osaltaan avaimia kysymykseen, kuinka Kansas Cityn tyyli syntyi. Kun Andy Kirk ja Count Basie lähtivät pois Kansasista, ryhtyivät muutkin Kansas Cityn muusikot muuttamaan Chicagoon ja Kaliforniaan. Ja he kuljettivat tuon Kansas City-tunteen mukanaan. Tarkoitan tällä sitä, että olin New Orleansissa ja olin Chicagossa. Mutta en koskaan kuullut jatsissa sellaista tunnetta, mistä niin pidän, ennen kuin saavuin Kansas Cityin marraskuussa 1933. Jotkut muusikot onnistuivat säilyttämään tuon tunteen vain jonkin aikaa, toisilla niin kuin niillä, jotka saapuivat Kansas Citystä, se on vieläkin. Ben Websterin ja Lesterin kaltaisilla miehillä se on vielä tallella ja samoin Count Basiellä. Sitä on vaikea tarkoin kuvailla. En esimerkiksi tiedä, miksi jamit tuntuivat New Yorkissa erilaisilta kuin Kansas Cityssä. Näin on vain asian laita. No niin, New York on maailman suurin kaupunki. Siellä on kaikkia sitä, mitä on Kansas Cityssä, tai missä tahansa muualla. Mutta sitä epäitsekkyyttä, mikä meillä oli Kansas Cityssä, ei täältä voi löytää.
Meillä ei silloin ollut aikaa olla itsekkäitä. Meillä oli täysi työ huolehtia musiikista ja kanssaihmisistämme. Ehkä tässä joitain seikkoja Kansas City-tunteen tuon jäljittelemättömän tyylin selittämiseksi. Täällä Sakari Sarho Lähiradion taajuudella 100.3 viehtaroimassa jatsin iloisilla vuosikymmenillä. Kaikille yhteisesti ja juuri sinulle erikseen iloista iltapäivän jatkoa. Get happy!